Heipä hei arvoisa videon katsoja. Hardware video. Tosiaan, tässä on mun palvelin. Mutta se mikä tämä on, niin sillä ei nyt oikeastaan välitän videon suhteen, koska tarkoitus on tästä ottaa vain virtalähde irti ja vaihtaa se tuolla sängyssä makailevan koneen kanssa. Siellä on kans yksi virtalähde. Mutta syy miksi mä joudun tekemään tämän ruljanssin on se, että ainoastaan tässä virtalähteessä, mitä multa nyt löytyy, niin on nämä liittimet. Eli 8 pinnisiä ja 2 kappaletta PCIe-näytönohjaimeen sopivaa. Ja syy miksi mä tarvitsen näitä, niin makailee myöskin. Nyt se tulee kyllä käteen. Niin tässä. Mä sain tämmösen EVGA:n GeForce GTX 980 Ti-näytönohjaimen. Ja mä en meinaa käyttää tätä pelaamiseen. Nyt te varmaan arvaatte jo hyvin pitkälle sen, että mihin käyttöön tää tulee, mutta joo, mainaamiseen. Mut mä en meinaa mainata mitään bitcoineja tai tämmösiä. Mä meinaan mainata LPC:tä, eli LPR:n omaa digitaalista valuuttaa, elektrovaluuttaa, kryptoja. Ja siis ihan testissä nyt haluan tehdä tämän jutun ja tosiaan mä teen semmoisen dedikoidun mainauskoneen tuosta. Et mä voisin periaatteessa laittaa myös tähän palvelimeen, mutta mulla on täällä niin monta kiintolevyä ja kaiken maailman muuta häyrää. Täällä on näitä kuitukortteja ja sun muita, niin tää ei varmaan jaksa kaikkea näitä pyörittää sitten varsinkaan siinä mainausvaiheessa, niin siksi minä vaihdan tuolta ton powerin, missä mulla ei tosiaan ole näitä. Eli enkä mä halua kokeilla mitään moleksista ottaa virtoja ja tehdä jotain adaptereita ja muuta. Mä en lähde siihen leikkiin nyt mukaan, koska tämä nyt tässä on. Niin kokeillaan näillä, että jos näillä nyt sitten, nää on suunnilleen samantehoisia melkein. Tossa on Athlon, ei kun itse asiassa siinä on Phenom 2 940, se on joku 3 GHz ja tässä oli sitten tässä oli kyllä joku tykimpi. Tämä en ikinä muista. Mutta se on tykimpi AMD, mutta AMD kuitenkin. Mutta joo, silläkään ei ole mitään väliä, ruvetaan purkamaan ja saatte seurata mukana. No niin. Aloitetaan tää sitten tää purkaminen sillä, että otetaan noista kiintolevyistä sun muista, niin virrat pois. Joo. Tänne ei hirveesti, kyllä mä oon niin hyvin pakannut ja kaapelmana kumoinut nää kaikki tänne, että tekään ette taida ihan sinne nähdä, mutta siellä on tiukassa. Tiukassa on kyllä vähän turhankin tiukassa noi sataset, mutta kokeillaan, jos me nyt kuitenkin saatais ilman, että me puretaan ihan kaikki täältä irti, niin kyllä mun pitää ne sataset ottaa siinä vaiheessa kyllä irti, kun mä rupean ton toisen virtalähteen liittimien noihin levyihin laittamaan kiinni, että siinä kohtaa kyllä viimeistään pitää ottaa irti, tai no aikaisintaan. Noin, nyt on ne siitä irti. Sitten pitää muistaa ottaa toi CPU-virta täältä. Missäköhän siinä on se? Se kytkin. Tässäkin itse asiassa on tommonen 8 pinninen. Saisinkohan mä sen jollakin? Mulla on täällä joku tämmönen. Tämä on hyvä työkalu kaikkea tällaiseen, varsinkin kun otetaan virtajohtoja irti. Mutta eikö tällä mä saan painettua ton vähän herkemmin irti. Eipä se lähde noin. Tai onks siinä nousu? Itse mä en muista kummin päin tää on. Siis onks siinä niinku kummin päin sitä halutaan niinku. Tää on kyllä aina ongelma. Noi. Ei ole kiva repiä jo ahtaassa paikassa, kun täällä on tällaiset nipsut, en tiedä miten se näkyy, mutta siinä on tommonen
Onko tässä muuten 2,4? Ja tota, se on niinku irti. Joo, itse asiassa joo, ne saa irtikin, jos tarvitsee. Tää on aika hyvä. Hyvä virtalähde muuten, mutta toi 500 tosiaan, niin se ei oikein, se on vähän liian, tai se taitaa olla turha alitehonen tuo homma, mihin mä rupean sitä tarvittaa, tai niin, mihin mä tarvin. Et jos siinä olisi nämä kaikki, että mä vaan laittaisin tähän ton näytönohjaimen. Mut tota, joo. Nyt mä otan ton emolevyn päävirran tuolta, jos mä vaan senkin saisin. Tässä on sormissa vähän enemmän poweria, että sais tota aina sen nipsun painettua ja samalla kädellä repästyy, mutta eipä se niin kyllä käy. Ei mulla ainakaan. Noin, nyt on kai ilmeisen muistikuvan mukaan kaikki mahdolliset kaapeloinnit tuolta irti. Ja nyt mä saisin ton sitten ruuvattua ton virtalähteen tästä irti. Mä taidaan ottaa ton takapelli irti vielä, koska sit mä saan tehty sen kaapelmanakmanin ton toisen tota virtalähteen kanssa sit paremmin kanssa. Koska tämä kyllä kerää lämpöä niin paljon noitten tota kiintolevyjen takia, niin tota saa sitten kaikki ylimääräiset kaapeloinnit niin tonne tavallaan emolevyn taakkeen. Saankohan mä sen nyt täältä nätisti liuuttamalla irti. Missä se menee tuolla? No niin. Mitenköhän nätisti mä saisin noin? Kyllähän siitä modulaarisuudesta olisi tässä kohtaa varmasti hyötyä, kun vois vaan naksotella noita pois ja johtoja irrotella sitten rauhallisemmin, mutta eipä tuo nyt. Eipä se nyt niikseen, jos se on vähän turhan. Se on vähän turhan tuommoista porvarileikkiä tuo. Noin. Onks mulla vielä jossain joku kiivoi? Ei. Noin. Siinä on nyt virtalähde, mitä me nyt tarvitaan. Ja noin. Sitten me vaihdetaan tuo kone. Vaihdetaan kone. Hän on siinä. Ja tota, me saadaan tällä kyllä mun mielestä vähän lisääkin poveria tuohon palvelimeen. Tässä on kai tota 100 wattia isompi virtalähde. Onko se 650? Itse asiassa ei ole hullukkaa. Tässä on kans 550 80+. Mutta tosiaan, koska tästä uupuu tuo se 8+8, niin tota täällä on tosiaan näin, että täällä on 6+8. Ja mä tarvin 8+8. Ei se paljosta kiinni jää, mutta jääpähän kuitenkin, eikä täällä missään oo. Missään noissa kaapeleissa. Mä voisin teitä vähän siirtää järkevämmin. Nyt näkisitte jotain. Niin tota, ei täällä missään ei oo tota sitä 2 pinnin pientäkään liitintä, mitä mä oisin voinut tossa sit hyödyntää. Itse asiassa mulla on yksi adapteri, missä olisi 8, mutta sit siinä olisi niinku se olisi näin. Ja mä en tiedä, mihin mä tämmösen saisin, niin olkoon. Se on itse asiassa ton tota, tavallaan ton CPUn liitin, että jos sitä ei oo, niin 12 wattisen saa siihen kiinni. Joo, ei me voida muuta kuin ottaa tämä myöskin irti. Kyllä mä sen oikein katoin, ettei täällä mitään oo. Tästä me voidaan repiä kyllä kaikki irti.
No, te ette oikein vieläkään näe. Mites mä laittaisin, että te näkisitte jotain? Jos nyt hirveästi kiinnostaa nähdä, että miltä vanha tietokone näyttää, niin tältähän se näyttää. Tää on useammin ollut jo mun videoilla, ettei siitä sen... Lähes nyt sieltä, saatana. No eipä se halua lähteä sieltä. Ei mitenkään nätisti. Tosiaan ei riitä. Ei riitä sormissa voimaa. Niin, niin. Tehdään vähän tämmönen erilainen ratkaisu. Ei se halua erottua. Itse asiassa on auki. Okei. Sitten mä uskallan repästäkin sen noin vähän kovemmin. Sitten täältä tuo 12 wattinen irti. Noin. Sitten sivun tämmönen hieno kaapelmanakmointi täällä tietenkin. Saankohan mä sen tuolta? Otetaan toi muisti tosta irti. Joo, vähän on mulla nuo sormet heikot. Noin. Ja onks meillä nyt kaikki mahdollinen irti? Eikä helpotti. Olenko mä mennyt nippusiteilemään tämän tänne kiinni? Kyllähän minä en ole. Ei ole nippuside. On vaan tommonen käännettävä johto. Tai siis tommonen. Tämmönen. Alright. Siinä olis nyt se. Se on ihan, sieltä on kaikki mahdollinen irti kyllä. Ja nyt sitten ruuvataan toi irti kotelosta. Niin, tää on semmonen kuin SFC. SFC, okei, okay, ei siinä sen. Mut väittää olevansa 80 plus. No noin nyt on vähän sellaisia. Kyllä mulla on vuosikausia säilyneet ja olleet ihan toimivia. Nämä niin sanotut merkitsemättömät tai mille ei ole onko se nyt sertifikaatti, että se on vähän semmoinen yksi ja sama. Markkinointikikkaa. Kaikissa kuitenkin on kaikki noi suojat olemassa niin kuin suurimmassa osassa virtalähteitä on kaikki ne ominaisuudet olemassa, mutta ne ei ole vaan maksanut ne valmistajat siitä, että ne saa käyttää 180 plus merkintää ja mitä niitä on nykyään, whitea ja bronzia ja goldia ja kaikkea. Noin. Ja missä se virtalähde on, minkä halutaan? Tässä. Joo. Kyllä täällä on kaiken maailman tästä otetaankin noita moleksiadaptereita irti, kun mä saan ton noita 100 liittimiä enemmän, koska tää nyt, tai toi menee tohon toiseen, mikä menee mun palvelimeen kiinni, niin siinä mä niitä tarvin, että ei tähän tuu mitään kiintolevyjä. Tähän tulee tasan yksi SSD. Joku Western Digitalin tämmönen. Se tulee niinku tähän. Ja ei siitä sen. Ja tietenkin Linuxi. Ja Ubuntu. Normaalistihan mulla on palvelimissa tietenkin Debiani, mutta
Ei siitä sen. Se on vaan niiden mainausohjelmien takia, että varmasti löytyy kaikki noin depensit ynnä muut. Niin laitanpahan nyt sitten helpomman vaihtoehdon. Mut tossa olisi voinut tulla, kun mulla on tietenkin tossa palvelimessa, niin mulla on siihen Debian. Se olisi voinut aiheuttaa sekin jo ongelmia, että sit mun pitäisi laittaa siihen Nvidia-ajurit. Nyt siellä on ATI. Siinä on oma vammailuunsa sitten, jos mä olisin sen suoraan siihen tökännyt ton kortin. Mut mä olin kyllä ostamassa tossa 40 hintaista 650 wattista virtalähdettä ilman sertifikaatteja. Eipä nyt tarvitsisi ostaa, kun mä jaksoin katsoa tänne, että mikä mulla on tuolla. Corsair VS550 ja siinä sanottiin, että 2 PCIe:tä, mutta siinä ei kerrottu yhtään sitä, että monta pinniä siinä on. Että se olisi voinut olla yhtä lailla kuin tossa oli, että siinä on 6+8, tässä on 8+8. Se on niin tärkeä. Tuis nyt tästä joku, no ei se yhtä ruuvia tonne ylös tarvitse. Joo, laitetaan toi muistikin tähän jossakin vaiheessa. Tässä on muuten DDR3. Joo. Vähän siitä. Kyllä. Joo. No ei kai siinä. Sitten laitetaan vaan tämän kaapelit kiinni ja vähän kaapelmanagmointia tuolta. Miten sitä haluaisi? Näin. Laitaisi vähän korkeammalle teitä, niin näette jotain ehkä jossakin vaiheessa. Katsotaan, jos me saatais vähän valoa lisää. Noin. En tiedä sit miten huonolta toi näyttää, kun sitä valoa on noin paljon. Tuleeko sieltä artefaktia? Kyllä varmaan tulee. Okei, toi on nyt omanaan. Sitten tulee tämä. Se on niinku eka. Laitaan se tonne. Joo. Ja sitten noitten loppujen kanssa voidaan tapella. Miten päin tää haluu tulla? Se haluu tulla noin päin, eli näin. Eli se menee tälleen tyhmästi. Pitää kääntää tää. Aivan mutkalle. Eipäs, mitä ihmettä. Oho. Siis näin. No niin. Herätys. Onko se nyt siellä? Nää on ärsyttäviä, kun näin kunnon. No nyt se naksahti, mutta nää ei yleensä aina naksahda. Niin siinä on tietty aina tommonen. Noin. Sitten. Niin ja tässä on muuten varmaan toi tässä emolevyyssä, niin on varmaan toi PCIe-väylä, niin se on varmaan jotain 2.0-akin. No kortti on kolmonen, et se ei nyt sinänsä silleen, kyllähän se tietenkin jonkun verran aina sitä tehoa laskee, mut tuskin se tässä on niin justiinsa. Tässä tosiaan on tämmönen kortti. Tää on ilmeisesti joskus ollut hirveänkin tehokas, kai tää on vieläkin niinku, mutta mehän ei semmoista sinänsä välitetä. Meillä on tuolla toi AMD, jonka unboxing-video voitte katsoa tosta mun videokirjaston Uumenista sitten, että semmonenkin on tehty. Siis mitä mä käytän tossa mun niinku pääkoneessa, työpöydällä. Noin. Johan tää vähän tämmöstä, että mä ylipäätänsä laitan nyt Nvidian kortin Linux-koneeseen, mutta no. Nyt etsitään ruuveja, koska ruuvithan on tietenkin hävyksissä. No eipä ole, tässähän niitä. Eipä ollut, niin. Kuvataanko me vielä? Kuvata.
Noin, menes nyt perkulle. Mene! Aha. Tämä on näitä juttuja, että tämä rupeaa ok turpaansa tämä kortti. Tämä on niin vanha tämä mun kotelo, että siitähän tuo johtuu, se on niin kierrossa, kun en sano mikä ja kenen. Noin. Ne saa jotain ihmeellisiä panikkikohtauksia monet, kun ne tätä pitää tätä korttia niin kuin kauhean noin niin pitkänä. Mut se siis, jos sulla on ihan tavallinen kotelo, niin ei se sitten mikään ongelma ole. Joo, ja sitten me laitamme ne murheen gryynit kiinni. Tai en mä tiedä, onko se nyt enää mikään murheen. Mut hei, tämä on tuo. Tämä on tuo. Tämä on tuo. Hei, tässä on muuten... Voi pet... Hei! Onko se näin? Nytkö minä laitan tämän? Ei ne voi laittaa. Nää on samanlaisia. Voi joku. Koska tänne menee vaan 4 ATA. Mitä hemmettiä? Nyt pitää tutkia. Eikö tämä olekaan yhteen sopiva? Onpahan. Minkä mä laitan tänne? Mikä tämä on? Tämä on tässä on pelkkää... Joo, tässä on pelkkää 100 liitintä. Tai siis 100... No niin. Mut siis tämä... Miksi tämä on tämmöinen? Nythän mulla tulee oikeesti pieni ongelma. Nythän minulla on ongelma. Miten mä saan ton ATX:n kiinni? Koska nämä on niinku näin. Ja tuo liitinkin on erilainen. Ja tämä ei kanna ollenkaan sellaista liitintä mukana. Onko niin? Miteks mun etsii adapteri? Siis mulla on adapteri tässä näin. Tässä se adapteri on. Tämä menee niinku tähän. Näin. Jotenkin päin. Tai siis... Eipähän mene. Tuo on väärin, kun kaikki on väärin päin. Kaikki on väärin päin. No ei sillä väliä. Tämähän saa irti. No niinpä saa. Nää saa irrotettua toisistaan. Voi hitto. Tarviiks mun irrottaa sitä välttämättä? Tää se laittaa, jos nyt tossa menee tolleen. No kyllä mä irrotan. Tuli jo pieni semmonen, että mitä hittoa, mutta niin, tämä on vain nupsi, nipsu. Nämä ovat vain nipsuja. Ja sitten se tuosta aukeaa johonkin suuntaan. No kokeillaan laittaa nyt näin vaikka. Koska eihän sillä väliä. Aha, hän ei mennä. No tuossa aina pitää tietyn muotoisia. Ei. No sit se ei mene, pitää ottaa irti, koska tuolla on jotain... Tuolla on jotain tommosia... No. No kylläpäs tämä nyt muuttui taas sitten. Irtoas nyt sieltä. Jos mä yritän näitä saada, tässä on 2 palaa. Ja ne on tommosella nipsulla kiinni. Mutta... Ootas. Joo. Ympyrä. Joo. Ympyrä. 4. Joo, kyllä ne on pakko irrottaa, ei ne mahu muuta. Miksei nämä nyt suostu? Miksei tämä suostu nyt niin kuin vain? Tämä nipsu tästä nyt sitten! Älytön nipsu juttu. Se ei niitä vaan voi. Mihin ihmeessä ei saa ollut tämmöset nipsut? Mä en ajatellut kyllä tätä ollenkaan, joo. Pitääköhän mun sittenkin ostaa se
koska tämä ei näytä tästä irtoa. No nyt se irtosi, katsos vain. Nythän se irtosi, mutta aikaansa se otti. Eli mitä mun pitää tehdä? Miten päin? Noin päin. Eli joo, no näin. Tuleeks mulla nyt sit ongelma? Siis ympyrä neljä, yksi ympyrä vain, se niin kuin menis näin päin. Aha. Noin! Kylläpäs nyt oli taas vammaista. Hyvin vammaista. Joo. Tonne noin. Ja sitten nythän sitten päästään asiaan. Mitenpä nämä nyt sitten liitetään? No näin. Kummin päin? Ylhäältä alas vai alhaalta ylös? Alhaalta ylös. Joo. Näin. Nyt tämä menee tähän. Mites laitetaan? Okei, tämä nyt vaan voi toimia silleen niin kuin... Aina pitää jonkun avata vähän turpaansa. Ei se niin kuin... No ei tietenkään tollaista. No. Siis ihan katsotta. Mene siihen. Älä nyt jaksa. Älä jaksa vammailla. Ja eikö se menee toisinpäin. Onni. No sitten siinä kohtaa, jos se menee noin päin, niin tää sitten on vaikeaa. Mä en muuten näe täällä mitään. Tää on ihan kuin musta on mustan taustalla, niin... Ei niinku... Ei näe oikeesti, siis mitään en näe. Te näette varmaan paljon paremmin itseasiassa siellä, kun... Mutta... Noin. Nämä liitin osat tässä, kun nämä normisti antaa niinku 6. Mutta sitten tuo liitin osa on, missä on 2 kappaletta. Niin. Kerki. Siihen sitten vihdoin meni. Noin. Nyt on kaikkialla, missä pitää olla virrat, niin on virrat. Aivanko mahtavuutta. Mites mahtuuko tämä täältä alta menemään, niin kuin se meni aikaisemmin? Tuleeko tues? Joo, kyllä se täältä laitetaan paistumaan ton CPUn kanssa tonne noin. Nonni. Sitten laitetaan tota... Vielä tämä. Miten vähän haluan mennä sinne? Ylhäällä. Okei, näin päin. Noin. Noin. Kyllä on ärsyttävää räpelystä, kyllä tää niinku... Ei tää ole näin vaikeaa. Mut sit kun alkaa jotain tekemään, niin mikään ei onnistu. Ja varsinkin silloin kun tallennus pyörii, niin tota... Voit olla varma, ettei mikään onnistu. Onko hän siellä? Hän on siellä. Noin. Täällä on kyllä aika paljon näitä. Se ei me tarvita tänne kuin yksi vain.
tarvitse tänne kuin yksi vain. Mutta pidetään nyt noin tuolla joo. Ja me tarvitaan täältäkin. Otan. Joo, tässä on pelkkiä molekseja. Molekseja ei tarvita. Mutta, niin, molekse on siinäkin. Mutta tässä on tämä, mitä me haluamme. Tässä on hän, minkä me haluamme. Ja sitten täältä. Noin. Tämä on ilmeisesti... Ei, tämä on ykkösessä. Tämä on ykkösessä. No. Noin. Ja sitten kun se on pitkä, niin me saadaan tääkin tonne viskottua. Se on SSD, sillä ei ole mitään väliä, miten se täällä heiluu. Se ei mene rikki siitä. Videotit niillä videoilla jaksaa näitäkin rupee ruuvailemaan jonnekin niinku koteloon, että on tärkeää saada kaikki 4 ruuvia kiinni. Oikeesti. Sillä ei ole mitään merkitystä. Siinä oli sellaiset raket tulilla. Noin. Sitten otetaan vielä tämmönen. Noin, antaa noin irti. Niitä me ei tarvita. Nyt on siellä käyttislevy ja tuo. Ja tota... Pitäisikö heti testata? Ei rakenneta vielä sitä palvelinta. Miksi se pitäisi nytten sitten tehdä muassa? Eihän sitä nytten tarvitse tehdä. Me saatiin tälle yksi huvi vielä, mitä mut puuttuu. Pitää etsiä sit sille palvelimelle 4 ruuvia. Noin. Nyt laitetaan... Se mikä pitää... Tai kannattaa aina kun tekee, niin yksi paikka, missä ruuvit kannattaa laittaa täysillä, siis niin kuin ihan niin paljon kuin ne vaan vääntyy, niin on virtalähde, koska se kun pääsee vähän irti, niin sitten se tuuletin kyllä muistaa sen. Ja siinä sit se niin kuin rupeaa pitämään meteliä, jos se on vähänkin niin kuin turhan vinossa. Niin virtalähde, se laitetaan mahdollisimman tiukasti kiinni koteloon. Ihan sama missä se on, että onko se lattialla vai missä. Mut mahdollisimman tiukasti. Noin. Näytönohjain on kanssa, mutta niin vähän elämää. Se saa vähän olla siellä silleen, että ettei se ole ihan liian kireen, ettei se sitten mene poikki. Sekin voi meinaa tapahtua. Tai no en tiedä edes nykyisissä, kun nää on, tässäkin on tämmönen rauta tukemassa, että en mä tiedä. Kai se aika hyvin sitä tukee silleen, ettei se mene siitä. Kyllä, meinaa olen nähnyt poikkimenneitä näytönohjaimia, mutta se on joskus 2000-luvun alussa. Silloin ei vielä ollut mitään tämmöisiä hienoja kortteja. Ne oli tyyliin tämänlaisia kortteja. Se oli tosiaan niin kuin, mennyt. Se oli AGB-kortti. Se oli kiva repiä sieltä liittimistä, kun se oli mennyt poikki sieltä niinku just niinku ja vielä silleen vino, että kun AGB:ssä on 3 paikkaa täällä näin tällaisen portissa tai liittimessä, niin ne piti oikeasti sieltä niinku kaivamalla kaivaa ne palaset, kun se oli mennyt niin jotenkin. Mitä sillä oli tapahtunut? Se oli saanut jotain painoa päällensä tai jotain, että joku oli jotenkin painanut ja sitten se oli mennyt poikki. Mut kuitenkin joo. Kuitenkin joo, laitetaan tää nyt tulille. Laitetaan hänet tulille. Te varmaan kauhistelette siellä te pelaajat sitä, että mä laitan tämmösen 980 Ti:in ihan vaan niinku tälleen niinku leikin sen kanssa. Mä pystyn ymmärtämään sen, mä pystyn hyvin ymmärtämään teidän fiiliksen tästä näin, mutta mulla nyt sattuu ole tällainen tuuri, että sekä että mulla tää kortti on, niin siitä muuten Sakulle kiitos, että me vaihdettiin tää 960 CS:n takia.
No jos tää toimii, niin en mä nyt sitä siihen jätä. Kyllä se saa siitä jotain sitten tietenkin. Ilman muuta. Valta löytyy virtalainen. Noi. Aha. Hän lähtikin heti tulille. Saatiin korttiin jotain älyttömiä valoja. Onko meillä virtaa? Kuva ei tule ruutuun. Miksi emme saa kuvaa ruutuun? Miksi emme saa? Miksi emme saa kuvaa? Onko tämä? Sitten laitetaan tämmönen hieno hiiri. En mä kyllä hiirtä tässä varmaan hirveemmin tarvi, mut sen varmuuden vuoksi. Mä en muista minkälainen bios tässä on, jos se on joku semmonen, että se ei tunnista näppistä heti, mutta hiiren kyllä tunnistaa. Jotkut amibiosit oli semmosia aikoinaan. Onks se siellä kiinni? Oho. Aha! Kyllä se tuulettaa, mut kuvaa se ei antanut vielä. Se yrittää jotain tehdä. Mulla on tämmönen DVI-VGA-adapteri täällä, koska mun näytössäni tossa testinäytössä ei ole DVI edes siitä. Ei kun joo, nyt mä tiedän mikä tässä on ongelma. Täällä on se haluu mennä varmaan tähän integroituun näytönohjaimeen ensiksi. Joo, siihen ei mene adapterin kanssa, täällä on suoraan VGA. Tällaista tämä säätäminen on. Ja nyt mun pitää mennä asetuksiin laittaa. Itse asiassa mä en haluis. Mä halusin pitää tän ihan vaan pelkästään. Joo. Tämähän on helvetin hyvä juttu, jos se toimii näin. Mutta nyt mä haluan tietää kuitenkin, että mä saadaan siihen kuva. Niin, siksi aikaa mä laitan näin. Eli mä säädän täältä sen, missä järjestyksessä kuva tulee ruutuun. Internal graphics, IGA. Ensiksi tulee GFX. Mikä on GPP? Sitten on GFX, IGFX, VCI. IGFX on kuitenkin niin kuin integroitu. GFX, GPP, GPP, VCI, GFX. Vähän kummallisia nää. Täällä ei ole sitä, mikä mä halusin. Mä halusin niin kuin GVX, eli tämän kortin. Ja sit mä halusin IGFX, mutta mennään nyt näillä ja eli nyt laitetaan tuohon korttiin se noin. Nyt se laitetaan siihen korttiin. Nyt ei pitäisi tulla kuvaa tähän, eikä tulekaan. Joo, ja nyt me laitetaan sitten toi adapteri tähän kiinni ja adapteri sitten tuohon. Korttiin. No, nyt se on tietenkin sekaisin tässä vaiheessa. Tää on niin vanha, tässä on tää. Tässä on muuten vielä perinteinen BIOS kaiken lisäksi. Pitäisi tulla kuva. Aika järjen mukaisesti kuvan pitäisi ilmeistyä. Ainakin se osaa hiljentyä. Joo, nyt tuli kuva. Siellä on kuva. Minä nostan teidät ilmojen halki, niin tekin näette. Sieltä tulee kuva. It's alive! Ja se menee Windowsiin. Täällä on joku Windows. Ai niin onkin. Niinpä onkin.
kun mä testasin, niin onkin muuten. Joo, mä testasin tota noin, niin tätä näytön ohjanta itse asiassa CS:n kanssa. Ja silloin se toimi, kun mä testasin sitä niin kuin omalla koneella, mutta no... Ei kun hei, miten se meni? Mä en pystynyt testaamaan omalla koneella, koska silloin mulla ei ollut sitä virtalähdettä. Niin olikin. Mun piti odottaa, että Saku tuo sen oman koneen. Ei kun, niin Saku toi sen. No, kuitenkin, mä en muista. En minä kaikkia voi muistaa. Miksi minä muistaisin? Mutta joka tapauksessa kortti toimii nyt tässä. Ja tota... Mä voin alkaa vaan maasunnan tonne. Tässä mä voisin asentaa jonkun... Tämmösen mainauskäyttöjärjestelmä, kun niitäkin on sellaisia Linuxeja, mitkä on vaan tehdystä varten. Voisin kokeilla sellaistakin. Mulla on nyt kaikki mahdollisuudet auki tässä. Tota... Kaikki mahdollisuudet olis tehdä mitä vain. Ja kun mä haluan sen sellaisena kyllä jo, että mä käytän tota niin kuin integroituu näytönohjainta ihan vaan tuohon, että se näyttää kuvan, että toi on pelkästään ja ainoastaan mainauksia toi GPU. Se on mun niin kuin idea. Tällä ei muuten tällä hetkellä pyöri kumpikaan tuulet. Se on hiljainenkin. Mut ei se silloin oo, kun se mainaa. Mut mä laitan tän johonkin jemmaan silleen tän laitteen, tai että mä vien tän johonkin ihan toiseen paikkaan, että mä en kuule sitä tää. Siis johonkin toiseen rakennukseen. Mutta... Tai kellariin tai johonkin. Mulla on mahdollisuudet vain auki. Ehkä koululle. Olisiko... Kehtasko se? Kehtas. Pitää kysyä. Siellä olisi joku nurkka varmasti ihan ok. Ja sitten langattoman netin tähän laitan. Mulla on joku... Mulla on jossain semmonen pikkunen... Semmonen... VLAN USB-juttu, niin tota... Onko se nyt dongle? Niin sit sen... Sillä pääsee sitten... Nettiin niihin puuleihin käsiksi. Joo. Mulla on siis ihan kaikki nyt. Ja mielellään otan ehdotuksia myöskin siihen, että mitä nyt tota noin, niin kannattaisi tehdä tämän kanssa, koska mä varmaan aloitan ja kokeilen itsekin kaiken maailman juttuja, mutta kun mä en tiedä tosta mainauksesta itse asiassa mitään, en niinku ollenkaan mitään, niin otan mielelläni suosituksia vastaan, että mitä täällä kanssa voi tehdä. Kyllä veikkaan, että on yksinäänkin tämä GTX 980 Ti, niin tämä on yksinäänkin ihan aika tehokas. Ja mä en ole siitäkään tietoinen, että miten raskas LPC:tä on mainata tai louhia. Niin. Onko se järkevä valuutta? Mulle se tavallaan on, koska mitä enemmän mä saan LPC:tä mun LPC-lompakkoon, siis library lompakkoon, niin sitä enemmän pystyn tavallaan promota niitä videoita, mitä mä julkaisen sinne, ja sitten näkyy niinku siellä. Vaikka niinku mun pääasiallinen yleisö ilmeisesti on kuitenkin mun blogi. Mut kuitenkin siis, että kyllä mä sielläkin haluan ilman muuta näkyvyyttä ja suomalaisten näkyville. Vaikka se järjestelmä ei ole vielä silleen, siellä ei ole mitään lokalisointijuttuja ole olemassa. Että mutta ilmeisesti kaikki on tulossa. Kyllä kaikki on tulossa. Se on vaan niin paljon vielä vaiheessa toi LPC. Tekniikka toimii, mutta niinku just käyttöliittymät ja tällaiset näin, niin ne on vielä. Tai siis library. Että ne on vielä vähän niinku siellä kesken, eikä se silleen sitä. Se on just mielenkiintoinen toi library siinä mielessä, kun siellä ollaan mukana, niin jo niinku aika varhaisessa vaiheessa, niin näkee sitä, miten se kehittyy ja siihenpä se oikeasti vaikuttaa. Et niinku mun kirjoita, niin kuin on sanonut, on mennyt läpi ja niitä tulee koko ajan lisää ja siellä kuunnellaan. Se on niin kuin ihan mahtavaa. Ja kun se on avointa lähdekoodi, niin kaikki voi osallistua. Sä voit tehdä oman klientin sinne vaikka jos haluat. Ja sitäkin mä oon muuten miettinyt. Mä haluaisin kokeilla silleen, niin kuin, että tavallaan niin kuin vapaammin voisi vaan lisätä asioita. Tiettyjä asioita pystyy aika helpostikin lisäämään. Mä en koodaamista silleen tiedä mitään, mutta tiettyjä juttuja pystyisi säätämään ja niin kuin muuttaa, jos vaan ottaisi jonkun klientin sieltä ja rupeaisi siitä porkkaamaan. Se on aika kivaa puuhastelua varmasti.
Mutta en tiedä, tuskin alan tekemään, koska se kuitenkin vaatii sitä ohjelmointitaitoa sen verran paljon, mitä mulla ei todellakaan ole. ei niin paljon, että mä luottaisin siihen, että pystyisin tekemään jotain hienoa. Mut joo. Nyt on tämä tässä ja se toimii. Mä en tarvitse tähän laitteeseen mitään muuta. Nämä, mitä tässä on, niin on ne, mitä tässä on. Ja pysyy. Tässä on integroitu ikonen verkkokortti. Mä laitan tähän sen VLANin. Sit jos mä siis siirrän tämän johonkin pois täältä, missä on sit vaan VLANi tarjolla. Tosin koululla on kyllä verkkokietto. No, katsoo nyt mitä mä teen. Mutta siis, mä nyt ainakin muutama viikon ajan testaan ihan täällä kotona näitä juttuja. Erilaisia vaihtoehtoja. Ja sitten mun pitää nyt siis pitää rupea laittaa toi palvelin, se laittaa takas kuntoon. Ja nyt kun mä otin sen hattuhyllyltä pihmeen pois, niin mä saan laitettua sinne pari kiintolevyä kiinni. Tulee taas lisää tallennustilaa parin teran verran vaan, mutta siis tulee pahan nyt kuitenkin. No, se kirjoittaa. Joo, tämä lähtee nyt mainaukseen ja teen sille stressitestejä ja kaikkea sellaista kivaa. Joo, sammutetaan tää oikeaoppisesti. Se on mukava aina sammuttaa Windows. Heti tulee vapauden tuntu. Joo. Noin! Hän on siinä. Ai niin, eipä ole. Eipä hemmetti, vieläkö ole. No ei ole. No mä voin sen tehdä myöhemmin. Mietin sitä, että mä vaihdan sen takas tuohon integroituun näytönohjaimeen, mutta siis tuot BIOSista sen oletusohjaimen. Mutta joo. Laitetaan toi palvelin nyt joo. Parsitaan se kasa. Joo siis. Se jäi kai mulle jotenkin kesken, mutta siis se LPC-lompakon täyttäminen, niin sillä mä promoan omaa sisältöäni siellä sitten. Et siis kyllähän sen voi muuttaa rahaksikin. Ja ajatellaan, että miten kauan mä oon ollut aktiivisena siellä muutaman hassun kuukauden. Niin, mulla on siellä jo, jos se käännetään suoraan dollareiksi, niin mulla on siellä rahaa 180 tai euroiksi. 180 parin kuukauden aikana. Niin kyllä se kertoo niin kuin jotain, että se alusta on, se on aivan täydellinen. Vaikka siinä on vielä laittoja, säätöjä ja sen sellaista. Nyt laitetaan tuonne kiintolevyjä. Mulla on täällä. Ei meni tuon terrajestäs vielä laita, kun mun pitää rupea tappelemaan niiden virtajohtojen kanssa. Ai niin. Avataan kuitenkin toi takalevy tuolta. Tuo levy. Niin mä saan niitä johtoja sitten paremmin, jos tarvii, mutta mä teen sen nyt. Jos mä vaan löytäisin semmosen kuin ruuvimeisseli. Ruuvimeisseli. No voihan meisseli. Onko se tosissas? Mihin mä sen mukaan laitoin? Nyt kyllä iskee viherrahaa. Siis missä oikeesti se hei on? Hei. Ei tää nyt voi mennä. No niin, tuolla. No. Ja me muuten ollaan johtunut. Ei sentään livessä ole, mutta tallentaa. Mitä me sitten? Tuo, ei, tämä. Takani. Tässä on mun 10 giganen verkkokortti. Huitu. Siinä on oma verkko. Mä oon silleen säätänyt, että siinä on niinku ihan täysin oma verkko. Se menee suoraan kiinni tuohon mun työpöytään. Ja mulla on siinä 10 gigan verkko välillä. Tai no, se itse asiassa ei ole vieläkään 10 gigaa, että se on 7,8, mikä se maksimi on. Mä en oikein tiedä, mikä siinä on.
Ja, mutta se saattaa olla näistä kiintolevyistä se johtuu, että niin kuin siellä ei vaan ole tarpeeksi poveria. Koska niin kuin verkkokortille testeissä, niin kyllähän se siellä sitten antaa täydet, kun ei tavallaan niin kuin kiintolevyä käytä. Missä järjestyksessä hän haluaisi mennä? Tässä järjestyksessä kyllä. Tää pitäisi tyhjentää, mutta niinhän mä nyt sen teenkin sitten, kun sen aika tulee. Menehän sinne nyt vain. Menepä. No siellä. Eiks tää oo? Ja siellä nyt muka aukoo päätää. Wow. Entinen levy. No ei. Eipä ollut entinen levy. Mulla on virtalähdettä. Siis mulla on virtapaikkoja kyllä. Tuossa on kyllä ihan tarpeeksi niitä ja lisää saadaan. Täällä on molekseja sen verran paljon ja adaptereita löytyy laatikkotolkulla. Virtaa me näin kyllä saada näihin levyihin. Siinä sen. Oliko täällä joku kiva? Tässä on 320-kikainen testilevy. Tämä vielä. Tässä oli jotain 100 smartti siis. Smartti valittaa tästä näin jotain, mutta se on jotain, että tämä on käynnistelty ja sammuteltu liikaa. Mutta niin tässä ei ole niinku, tässä on vaan varoitus. Se ei ole niinku mikään, että vaikka äkkiä levy valitus. Mistä menee täältä? Etupuolelta saadaan nää testittämään täältä liukumaan. Mä melkein tarttisin sen. Ai niin, mutta eihän mä voi tähän mitään. Eikö tää täältä enempää tuu? Ei tää ei tullu enempää. Okei, eikö mä saa tätä täältä? Tulee vielä. Ei, tuolla on noin FDDn lukitussysteemit. Kyllä se varmaan sieltä tulee, jos me vaan pusketaan sitä enemmän. Ei, kyllä se on ihan kiinni sieltä. Noin, saatiin me se sieltä. Saatiinhan mene sieltä. Noin. Paljon mulla on nyt tässä levyjä sitten? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 levyä. Täällä on 2 terasia ja 1.5 terasia ja terasia levyjä, niin mä en tiedä missä järjestyksessä on, kun sillä ei pitäisi olla mitään merkitystä. Kun on LVM:ssä, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Joo. Joo. Itse asiassa joo, tossa on ne paikat. Emolevylle ei ole enää yhtään vapaana 100 paikkoja, niin käytetään yhtä vanhaa raidikorttia ja mikä ei ole enää raidissa siis. Sit se on pelkästään niinku 100 ohjain. 100 ohjain. Joo. Nyt nuo on tehty. Takalevy irrotettu. Me saadaan tämäkin. Tämäkin sitten. Oho, kyllä on. Se on kierrossa. Joo, tossa on vielä nää. Eli 6+8 löytyy tästä näitä. Joo, miten paljon mä tarvin muuten noita? 6+1. Eli 7 mä tarvitsen. 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6. Kyllä, me tarvitaan sitten yksi, me saadaan 2.
Ja onks meillä täällä yhtään semmoista kivaa? Itse asiassa me otetaan tämä yksi pois tästä, niin me saadaan siihen kaksi. Noin. Saako se nyt, meneekö, sulaako tämä johto, kun siinä on nyt niin paljon tätä? Ei sula. Kyllä nämä kestävät. Laadullisia. Mulla on tota Samsungia ja Western Digitalia täällä. Ja mikä toi yksi oli? Oliko se Hitachi? Hitachi! No. Semmosia. Ja tosiaan täällä on sitten vielä Molexia 3 kappaletta, että jos levyjä tulee lisää jostakin, niin kyllä niitä saa. Ja sitten vielä saan tohon. Mä saan tohon vielä yhden raidikortinkin, jopa ihan PCI-raidikortin ja PCI-etäkin. Että kyllä tähän levyjä vielä mahtuu. Ei siinä sen. Mulla on muuten tämäkin kotelo aivan totaalisen mutkalla, mutta ei anneta sen häiritä. Joo, näitten koneiden kasaamisessa ei tosiaankaan niinku se. Mua ärsyttää siellä tota YouTuben puolella, kun siellä niin sanotut nää julkkikset kasaa koneita, niin siis ihan oikeesti. Siis ihan oikeesti. Siis se niiden varovaisuus ja se ylitseampuvat niinku, siis se on aivan älytöntä, siis aivan huokautaa. Nämä vaan asennetaan. Tässä on laitteita, jotka laittaa kiinni toisiinsa. Se ei ole niinku, sit ei tarvitse tehdä niin älyttömän niinku teknistä tai siis niin jotenkin, siis mua ärsyttää vaan ihan totaalisesti se niitten ne kasausvideot ynnä muut, kun ne. Antistaattista sähköä tulee. Siis antaa tulla. No, yksikään laite ei ole mulla hajonnut siitä, että kun mä kasaan niitä ihan siis näin. Mulla ei ole tosiaankaan täällä mitään antistaattissähkösuojaa tai eikä tule olemaan. Siis aivan, siis se on niin typerää kattoa niitten niinku sitä räpeltämistä. No niin on varmaan tätäkin räpeellistä typerä kattella, mutta ehkä tää on enemmänkin sitä kuuntelua taas. Kuuntelua taas, koska mä en tosiaankaan rupea kääntelemään jatkuvasti kameroita tai valoisuutta muuttelemaan. Expose-juttuja. Nää menee niin kuin menee. Tää on vaan tämmöstä kasailua. Joo, miksi nämä on mennyt jo ihan täysin solmuun? Miten tämä on mahdollista? Okei, siis täällä on nämä molekit, ne on laitettu niinku pois. Mun pitää laittaa tuohon virta ennen kuin mä laitan. Joo, mun on pakko laittaa tätä sisemmäksi tätä ylintä levyä, koska tota, mä en saa tota. Tää toi tulee eteen toi tavallaan niinku emolevyn virta, niin se tulee eteen. Onko tämä emolevyvirta? Mikäköhän tuo muuten on edes? Silläkin on niinku varmasti oma niinku paikkanimityksensä, mutta siis mä oon sanonut sitä aina emolevyvirraksi. Sitten kun tuli nämä virrat tänne ylös, niin ne on ollut sitten niinku
Ne on ollut sitten tota noin, niin se on mun CPU-virta. Joo, tässä on nämä. 8 paikkana siitä tulee. Ja tää tosiaan oli niinku, tässäkin on ihan samalla tavalla. Mut tota, mulla oli nää niinku kiinni tossa toisessa, niin mä vähän saikähdin ja ihmettelin sitä, että voi hitto. Et jos ei niitä saakkaan irti ja on vaan niinku 8 paikkainen toi tota 12 vuotta. Tää menee varmaan enemmän. Onks tää vielä 12? 12 tämäkin on EAT. EATX12V. Kyllä, ei haittaa. Laitetaan tuo. Laitetaan tuo nyt sitten kiinni vain. Sehän kyllä. Nyt ei tää taida enää mahtua täältä. Ei, kyllä se mahtuu. Tuolla on niin paljon tilaa tuolla tota CPU-kuuderin alla, että mahtuu. Niin tää oli se bulldozer. Tämä on bulldozer. Eiku, niin, juu, siis tämä on bulldozer. Kyllä joo. Bulldozer, jos mä muistan ihan oikein. Vai oliks tää sen jälkeen tuleva huippumalli? Oliks se TX tai joku semmonen? Hitsi, mä en muista. Niitä nimiä. Joo, kokeillaan sitä saada tälleen kiinni. Ihan niinku nää kaksi erillään toisistaan. Noin. Ja sitten tää toinen. Ei kun se tulee näin päin. Kun vaan sen saisin tuolta taivuteltua. Noin. Tön. No. Menee. No miksei se nyt halua joku se? No ei se nyt voi olla väärin. Ei se voi. Menee. No eihän se nyt voi olla. Mitä se nyt on? Tää menee ihan vapaana täällä, ettei se voi. Se menee. Kääntyvä on ekana. Niin. Kääntyvä on ekana. Eli siis näin. Se näin. Hetkinen. Niin, näiden pitää olla ihan täysin saman päin. Ja ne on. Se on näin päin. Mikäköhän siinä? Joo. Jaa, niin mulla oli... Joo, no niin, joo, mä yritin vasenta oikealle. Joo, tämmöstä se on. No niin, sit siinä. Hän on siinä! Mulla ei ole muuten ollut tätä toista tuuletinta edes kiinni. Koska... No tarvi. Mulla ei kuumenna tuo laite sen vertaan, että tarvis laittaa, niin ei sitten laitella. Joo, tämä... Tämä on jotenkin, kun se on nyt sidottuna.
Joo. Ai. Siis, aha, se menee niin kuin näin. Sitten tulee tämä. Ja tässä on nyt näitä PCI-expressejä, mitä me ei tarvita. Me ei tarvita näistä mitään. Me ei tarvita näitä. Ja tämän mä haluan laittaa tuonne paakkeen niin paljon kuin se menee. Sen pitäisi mennä näin päin, juu. Tuo laitetaan nyt tonne. Kyllä on ahdasta, mutta olkoon. No näitä voi nyt siirtää tonne sisälle sitten. Pois tieltä. Ilkeesti toi taittuu toi emolevy tuolla, kun mä laitan ton emolevyn sähkön. Emolevyn sähkön kiinni. Onko se nyt kuten siellä silleen? On. Onko? No ei. Ei todellakaan ole. Siellä on nyt taas niinku tossakin on tommonen irtonainen palo. Niin se pitää laittaa tän. Ai hittoa. Aivan älyttömäntä. Se pitää tota laittaa kiinni tähän tämäkin osa. Tämmöset ärsyttävät irtopalat. En vaan voi olla se, niitä on näin. Siellä nytten. Eipä ollu. Se on vähän tuota. Noin. Nyt se on kiinni. Noin. Ja sitten nämä virrat. Joo, tota me tarvitaan jossain vaiheessa. Pysy nyt siellä. Nämä laitetaan ensiksi. Siis kuinka pitkään me paljon meillä on? 1, 2, 3, 4. 4. Me saadaan 4 tällä. Eli tota, meillä on tässä 1, 2, 3, 3. Mut se menee tohon. 1, 2, 1, 2, 3. Okei, eli tästä ylös. Itseasiassa laitetaan muuten toi ensin, koska joo, laitetaan tämä nyt ihan ekaks. Ihan ekaks. Se kaapelmana saadaan ton päävirran tota noin niin alli menemään kyllä. Pitäisikö se laittaa tyylikkäästi vielä noista? Kokeillaan. Tehdään tästä vaikeampaa kuin se olisi. Mähän voisin vain nämä johdot laittaa kiinni ja sillä siisti, mutta mä haluan, että täällä vähän ilma kiertää, että tää olisi niin, ettei tää olisi niin ruuhkainen, mutta en tiedä miten tässä päädytään, joudutaan päätymään tekemään tää homma. Eli tota, tää tulee nyt tää pisin, se menee tähän virtaan. SSD-hän. Mitenpä saa olla tullessa?
En mä tässä sittenkaan saanut niin. Se ei tosiaankaan ole aina niin kuin sen pitäisi olla. Tässä on. Tässä on. Sitten. Kaapal managmentti, se on niin mukavaa ja hauskaa. Jostain syystä mä haluan tämän tehdä niin hemmetin vaikeasti. No, on. Hei, meillä on muuten täällä emolevyssä yksi paikka vapaana vielä. Onko näin? Siinä näyttää yksi olevan. Siinähän on yksi. Joo. Me saadaan tästä kortista, tai siis... Niin. No, katsotaan sitä kohta. Kunhan mä nyt saan tämän virran kiinni tänne. Tähän alempaan levyyn. Tänne jemmaa. Mä olen tällä hetkellä laittamassa 100 virtaliitintä kaapelmanagmenttina, eli niin kuin hyvin nätisti tänne niin kuin alimpiin kiintolevyihin kiinni, ja voitte muuten olla varmoja siitä, että se ei tule helpolla onnistu, kun täällä on näitä 100 kaapeleita myöskin. Niin. Näin. Se niinku sormituntumalla se olisi siinä, mutta arvaa vaan onko. Onks toi mukaan miten päin? Voi pentele, onko muka niin? Siis eikö se ole niin päin, että satanen näkyy? Se on just niinku, ei tästä ole mitään standardia olemassa. Miten päin nää pitää olla? Siis kun ei ole. No, ei ole standardia siitä. Onko oikeasti niin, että... Kyllä se vaan on niin. No. Tuohon. Mene! Mene komennusta. Hän on siellä. Ja sitten sen satanen kiinni. Noin. Yes. Ei siinä mennyt älyttömästi aikaa, että mä sain 3 levyä kiinni yhteensä. Mitäs keskustaa? Ja sitten...
Siis tuo on nyt tehty, se on tehty, joo, se on tehty. Sitten tulee tämä. Sitten tulee tämä, missä on seuraavalle kolmelle. Missä on seuraavalle kolmelle sataselle paikat. Se menee sitten niin kuin... Anteeksi nyt vaan... Jaa niin, ihan tulee. Niin kuin näin, okei, okay, joo. Sekin laitetaan tänne täältä. Mä en halua ottaa täältä näitä näytönohjelmia ja muita pois, koska... Miksi mulla on tää näytönohja? Eikö tässä on pakko olla näytönohja, joo. Tässä ei ole integroitu ollenkaan tässä. Tässä. Emolevyssä. Oho. Joo, tää täytyy kääntää, niin olikin muuten joo. Tämä täytyy nyt kääntää ympäri sitten. Siinä on ajateltu sitä, että moleksi tulisi oikeinpäin ilmeisesti. Koska se on niinku jatko siitä. Noin, siellä on nytten. Tuohon vielä 100 tottiin, noin. Jes! Ja sitten noihin uusiin levyihin. Tai uudempiin levyihin, niin niihin vielä sitten. Nää on kyllä ilkeitä, kun nämä johdot on vaan niinku poikki tästä. Mutta no, kai SFC:llä tiedetään. Eiku itse asiassa tää on muuten tämä jatkojohto, ei tää ei ole SFC-vika ollenkaan. Tämä on jatko. Tämä on pelkkä jatkojohto. Mites päin tää menee? Tää on tossa. Pitäis periaatteessa tuolla niinku näin. Yes. Ja tämä sitten taas näin vai? Noin. Ja siitä kaapelit kanssa tuonne oikealle. Okei, sitten kun meillä on tuolla toi... Itse vielä, miksi mulla on tuolla yksi vapaa? Siinä on pakko olla joku syy. Koska mä oon laittanut valmiiksi johdot tuohon 100 ohjaimeen tai tuohon raidiohjaimeen. Joku syy täytyy olla sille, että miksi mä en oo halunnut laittaa sitä kiinni tuohon emolevyyn. Voiko tuossa emolevyssä olla tuossa kohtaa, tuossa satasessa, niin joku vika? Siinä vois olla, se voisi olla joku semmonenkin. Mutta joo. Kun mä en kuitenkaan väkisten haluais laittaa tähän... Ja mä en haluaisi väkisten käyttää tota vanhaa raidikorttia. Se on meidän PCI:ssä kiinni ja se hidastaa sitten näitä kaikkia levyjä. En siis sitä. Mutta mä joudun käyttämään sitä sit sen verran kuitenkin, kun tää lemolevyssä ei ole enää missään yhtään vapaata. Paitsi toi yksi paikka on vapaa. Se on täällä aika vaikeasti. Vai vaikeassa paikassa. Tano. Oikeastaan ei se ole niin vaikeassa paikassa olla edes, mutta... Miten päin se haluaa mennä? Se haluaa mennä noin päin. Mä laitan sinne kuitenkin tän. Johtuisko se siitä, että nää
virtajohdot ottaa... Ei. Itse sitten. Nyt siellä on kiinni. Tämä menee sitten tota... Näin. Ja sitten nämä. Mikä tää oli nyt? Niin, tää on se raidikortti justi. No mä voin sen alle laittaa näitä, niin tota... No. Nyt mulla on siellä kaikki kiintolevytkin kiinni ja... Kaikki on kiinni. Kaikki on, kaikki on. Joo, mä haluan, että noin 100 kaapelit koskee ollenkaan tähän tota 10 gigan verkkokorttia, koska se tarkoittaa silloin sitä, että ne sulaa, koska toi käy todella kuumana. Niissä on paikat, niistäkin mä oon muuten videon tehnyt, että löytyy siellä tarkistusta, mutta tota, niissä on paikat. Siellä on virta tota, kiinnike, mä voin laittaa siihen ton pienen tuulettimen kiinni, jos mä haluan, mutta vielä ei ole tullut semmoista tarvetta tota noin, että verkko ei toimisi, koska kuu menee liikaa, niin. Tosin, kun se käy vaan siinä 7.8, niin sekin voi olla ehkä siitä, että verkkokortit käy kuumana, niin se on joku semmoinen lämpösuoja, että se hidastaa tavallaan sitä prosessointia sit siinä kohtaa, kun rupeaa liian kuumaksi käymään, mutta mä epäilen, että ei ole. Sitten mennään tänne toiselle puolelle kokonaan. Ruvetaan tekemään sitä kaapelmanagementtia sit tässä. Tässä nyt hirveästi tarvitse mitään tehdä. Me voidaan laittaa näitä turhia tänne vaan ja... Kunhan silleen, että me saadaan tuo kotelo, tuo takapaneeli tavallaan, niin me saadaan sit vielä kiinni. Niin. Periaatteessa toki voi olla tuolla puolella. Tämä ei voi olla, eikä nämä. No. Se olisi varmaan noin. Ja se paneeli kyllä pitää noin. Se pitää noin tota aisoissa. Joo. Paneeli kiinni. Mitenpä sä haluat mennä? Näin. Okay. Muistakaa puhua tietokoneille, niin sit asiat toimii. Niin. Ja sitten se ruuvi. Se ruuvari. Ruuvari meni jostain syystä tonne. Se on nyt tässä. Mutta jos mä saisin 2 semmoista tietokoneen ruuvia vain. 2 ruuvia vain. Mä nyt se tuosta. No ei vaan, kyllä se toimii tää homma. Mene. Ja mitä jos mä en testaisi ollenkaan toimiiks tää ja sit mä kannan sen sinne hattuhyllylle ylös ja totean, että eipä toiminut. Eikö se kuulu tähän tällaiseen systeemiin yleensä? Se on hyvin yleistä silleen mokata. Sitten vielä yksi ruuvi, jos saisin täältä. Laiteruuvi, eli näitä paksumpia ruuveja. Mä joskus löysin tota, oliko se DX-komista tai jostain Alibabasta tai jostain, niin tota,
pussillinen näitä, siis semmonen iso, semmonen niin sanottu filteripussillinen, maksoi 2 euroa. Mä oon varmaan suurimman osan niistä jo hukannut. Tai ne on kiinni. Jossain. Esimerkiksi mä käytän näissä... Aha, edes... Joo. Mä käytän tota noin niin näissäkin. Niin, laiteruuveja, vaikkei missään nimessä kuuluisi käyttää. Näihin menee se pienempi ruuvi. Mutta ainakin on jämpti. Ja nyt kun mä joudun näitä tolle vähän eri paikoissa, niin nää ei nyt osu ruuvipaikoille. Näissä on meinaa nyt vaan näille tota... diskettiaseman ruuvipaikat. Näihin ne ruuvit menee. Mutta mä veikkaan, että nää on täällä kyllä niin tiukas. Kyllä ne heiluu, mutta ei ne heilu silleen. Eikä tätä ei kukaan heiluttele edelleenkin niinku... Ihan turhaa. Joo. Selvä. Eiköhän siinä sen. Hän on täällä kunnossa. Siis mulla on siellä tuota noin niin Kingstonin vanha 120-gigainen SSD-levy. Se oli V300. Joo, V300. Ja tota, se on kaikki nämä vuodet. Se on niin vanha kuin se on vanha. Onko täällä joku vuosi? Onko vuotta? Ei taida olla. Mutta siis se on tosi vanha. Ja se on toiminut luotettavasti mun palvelimen Debian käyttöjärjestelmän kotina useamman vuoden ajan jo. Vau. Joo. Ei kai siinä sen. Laitetaan tää virtoihin ja katsotaan, että tulee kuva ja levyt tunnistuu ja... Ja sit mä voin noitten levyjen hallinnan tai sen tota... Mä voin ton levyjen... Niin, hallinnan. Mä voin luoda sen sitten... Sen lisätilan, mitä mä nyt tonne sain, niin... Sitten etäyhteydellä, kun tää on siellä... Hattuhyllyllä. Mut nyt tää käynnistetään ja... Kun tää käynnistetään, niin katsotaan, että tota... Tää käynnistyy käyttöjärjestelmään oikeaoppisesti ja sit vaan sammutetaan. Tänne ei tarvitse nyt mennä mihinkään nettiin eikä mihinkään. Tän voi niinku käynnistää. No. Kuva tuli. Naksuttaa. Ei mulla ole edes tuo näppistos kiinni, mutta eipä tarvi. Linuksi käynnistyy nätisesti ilmankin. Nyt siellä on RAM-diskin. Kaikki toimii. Mahtavaa. Yes. Viileätä puhaltaa tota virtalähde ja ei käy kuumana myöskään tota aikaa heti. Kyllähän se vähän niinku ääntä pitää, mutta se rauhoittuu varmaan siitä. Katsotaas. Piikkeihin katsotaan niin 25 astetta, 31 astetta, 30 astetta. Tuossa 26 25, katsotaan tuolta 30 20 30. No ei missään tuu liikaa lämpöä. Näissä kyllä tulee sit heti kun ne lämpenee kunnolla. Muistit on 30.
Joo. No ei oo, ei oo niinku paha. Pahat lämmöt ollenkaan. Eikä täälläkään vielä lämpöinen näissä kiintolevyissä. Katsotaan vaikka SSD vielä. 27 astetta. Se on varmaan se oletus. Joo. Okei. Tämä toimii, että sammutetaan. Painamalla virtapainiketta. Pitäisi lähteä sulkeutumisoperaatio tulille, mutta eipä näytä lähtevän. No! Laitetaan näppis sitten kiinni kirjoitua. Missä sinä olet, sinä johtajan pätkä? Siinä. Mulla on täällä kaksi sinistä USB-tä. Mulla on USB-3-siikin täällä takana. En mä ois muistanut, että tässä on semmoset jonoilut. No menee nyt. Tämäkin on mulle ihan mahdotonta saada USB kiinni. No. No joo. Ja mulla on yhdelle levylle vielä sit tilaa täällä. Yksi levy vielä. Joo. Mikä siinä sitten? Ei käy mitenkään liian kuumana ja... Jes. Ei kai siinä sitten. Mä rupean nyt sit säätää noitten kanssa ja nostan tän hattuhyllylle ja... Joo. Tosiaan, tuli tämmönen säätöpölöttely videousti tässä sitten tulille. Ei kai siinä sen. Ai niin, kissakevennys. Pieni hetki. Kevennys. Kissa kevennys.